Kolmas puoliväli takana. Kommentit pelistä. No erilaisia vaiheita siinä oli, että aika tasapainoinen ensimmäinen erä meiltä ja sen jälkeen sitten, no en tiedä sysimusta, mutta kotijoukkueen erä sitten toinen erä vastaavasti ja sitten kolmannes oli jo vähän kurottavaa ja näin, mutta jollain tavalla intensiteetti oli sellainen, mitä mä jäin kaipaamaan, että kenties ehkä sitä kautta, kun ollaan nyt korostettu sitten viime pelin jälkeen, että turhat tyhmät jäähyt ja tällaista pois, niin jollain tavalla niin intensiteetti oli selkeästi laimeempi ja sitä jäin kaipaamaan kyllä tässä pelissä eri tavalla, mitä aikaisemmin oli kunnossa playoff-tunnelma, playoff-vääntöä. No mihin ottelu ratkaisi? No, kyllä mä näen, että tähän elementtiin ennen kaikkea, että se on yksi asia, mitä pitää löytyä ilman muuta latausta ja tunnetta enemmän vielä siihen ja intensiteettiin sitä kautta tähän seuraavaan kotipeliin. No ylivoiman pelin toimi aika hyvin. Saitte 2 maalia siinä aikaiseksi. Mitä mieltä olet tästä ylivoiman pelistä? No aikaisemmin se on tökkinyt meillä ja nyt totta kai hienoa, että saatiin onnistumisia, ollaan töitä tehty sen eteen ja totta kai hieno asia, että tuli onnistumisiin, niin totta kai ei mitään, se on hienoa. No ottelusarjan katkolla nyt SPVlle. Säilyykö Mosahallin playoff kotitaika perjantaina? Kyllä säilyy ja täys on aivan varmasti tupa ja katto nousee.